Joo, morjes. Ei kun Ohrenjyvässä Otilan kanssa väännettiin vasurilla Joo, hävisi tietenkin. Joo, mä oon valmis. Täällä Mauno Ahonen ja Tampereen pesäpallopyhättö. Tänään kello 14.20 täällä pidetyissä pesäpalloharjoituksissa on sattunut todella ikävä surullinen onnettomuus. Täällä on kuollut mies. Pesäpalloilija, suppari, portsari, nykyinen takavara Pekka Heikkilä. Miten kaikki itse asiassa tapahtui? Tähän Marko kuoli. 10 senttiä kotipesästä. No, vain niin. Olitko itse lyöntivuorossa vai kuka tappoi Markon? Kaikki pesät oli täynnä. Mulla oli ajolähtö. 3. lyönti. Yritin semmoista pientä näpsäytystä tonne kakkoseräjälle. Mutta sehän meni suoraan sieppariin läpsään ja 3 haavaa ja Marko kuoli tähän. 10 senttiä kotipesä. Jos olisi ehtinyt, niin olisi ehtinyt. Mutta ei ehtinyt. No, mitäs te teitte sitten kuolleelle ja mitä joukkue tuumasi? No, Marko lähti siitä sitten kotiin sotkeen polkupyörällä ja sanoi, että tulee huomenna 4:30 reeneihin. Niin. Eppä. Ja? Kaikki okei. Jaa. Okei. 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 Okei.